Hei, mä oon Pyhtien Pirkko. Tällä hetkellä Sääksmäellä papinvirassa niin, että 50% teen ihan normaalia seurakuntapapin työtä ja 50% olen sairaalapappi. Mulla on perhe, mies ja 4 aikuista lasta ja 3 lapsenlasta. Me asutaan Iittalassa entisellä kauppapuutarhalla ja mulla on siellä eläimiä kissoista lampaisiin. Mä harrastan liikuntaa ja lukemista ja voi sanoa, että oikeastaan papin työn jälkeen ei paljon muuhun aikaa enää riitäkään. Mä oon työni aloittanut olemalla ensin diakonian viransijainen ja sitten siirryin siitä nuorisotyöntekijän viransijaiseksi. Ja kun täällä aukesi äitiyslomasijaisuus sairaalassa, niin minä lähdin sinne papin hommiin ja tein jälleen 50% Hämeenlinnassa perheneuvontaa. Ja mulla on kokemusta siis aika monelta alalta. Mulla on ollut myöskin oikeus kokeilla ihan tämmöistä maallista hommaa. Mä olin kuljetusliikkeessä toimitusjohtajana 5 vuotta. Eli sieltä on aika paljon peräisin mun johtajan kokemukseni. Tosin olen mä pieniä pätkiä tehnyt myös kirkkoherran sijaisuuksia. Jos ajatellaan, että minkälainen mä olen, niin mun puheilleni tulemisessa on tosi matala kynnys. Mä tykkään kuunnella ihmisiä, mä tykkään keskustella heidän kanssaan. Ja mä myöskin tunnen kaikki kysymykset surusta, kuolemasta, erilaisista mielenhäiriöistä, enkä pelkää niitä. Eli mulle voi tulla puhumaan ihan mistä hyvänsä. Jos mä ajattelisin, että mä olisin johtaja, niin mä toivoisin, että se johtajuus olisi yhteistyötä seurakunnan työntekijöiden kanssa, kunnan työntekijöiden kanssa, yhdistysten ja erityisesti seurakuntalaisten kanssa. Ja mä ajattelen näin, että mun tapani johtaa on sellainen kuunteleva, ohjaava ja keskusteleva. Mä haluan olla lähellä seurakuntaa ja työntekijöitä. Mä olen valmis tekemään muutoksia tarvittaessa. Ja jos on tarvis, niin mä osaan olla myös aika napakka. Ja jotta musta tulisi hyvä kirkkoherra, mä oon nyt lähdössä opiskelemaan ylempää pastoraalitutkintoa. Niin että hei, tuuppa mukaan 3.3. messuun. Siellä on mun vaalisaarna ja sen jälkeen mua saa haastatella niin paljon kuin haluaa. Nähdään siellä. Moi!